Heipä hei täältä parlamentin täysistuntoviikolta Strasbourgista. Viikko alkoi kiivaalla keskustelulla päästökaupasta ilmailun osalta. Lentoliikenne on tarkoitus ottaa mukaan hiilidioksidipäästöjen alentamissuunnitelmiin ja tämä tapahtuu nyt parlamentin mukaan 2011 vuodesta alkaen. Me teemme kovasti töitä, että erityisesti pohjoisten jäsenvaltioiden ja meidän kotoisen Finnairimme edut tulisivat huomioitua. Valitettavasti tuo työ jäi hieman kesken ja pääsimme tässä täysistuntoäänestyksessä melkein 50-50 lukuihin, mutta 19 edustajaa jäi uupumaan sellaisesta Suomen ja Finnairin kannalta tärkeästä muutosesityksestä, joten hallitukselle jäi vielä työsarkaa neuvotella jäsenvaltioiden kanssa paremmasta lopputuloksesta. Viikon kohokohta oli ehdottomasti Ranskan presidentti Nicolas Sarkozyn vierailu parlamentissa. Sarkozy vieraili nyt ensimmäistä kertaa Ranskan presidenttinä Euroopan parlamentin kuultavana. On aika mielenkiintoista, että Sarko on nyt jo vauhdissa, vaikka Ranskan puheenjohtajuuskauden alkuun on aikaa vielä yli 7 kuukautta. Aivan niin kuin Slovenian vuoden alusta alkavaa puheenjohtajakautta ei olisi lainkaan. Sarkozy on normaalisti aika räväkkä puheenvuorossaan, mutta nyt tuo puhe oli kyllä varsin vaisu. Tässä pieni otos. L'Europe, ça ne peut pas être qu'une machine. L'Europe, ça ne peut pas être une machine administrative. L'Europe, ça ne peut pas être une machine juridique. Une machine à édicter des normes, des règlements, des directives. Une machine à procédure et à règles. L'Europe ne peut pas être tenue à l'écart de la vie. Vaisuudestaan huolimatta Sarkozyn puhe ei missään nimessä ollut huono. Siitä vaan puuttui sellaisia avauksia ja sitä räväkkyyttä, mitä Sarkolta on totuttu odottamaan. Itse asiassa puheessa oli erittäin hienoja elementtejä. Hän puhui kauniisti yhteisistä arvoista, eurooppalaisesta sydämestä, demokratiasta, debatista ja politiikan paluusta politiikkaan. Eli kaikki kannatettavia asioita. Ranskan puheenjohtajuuskauden tärkein tavoite on puolustusulottuvuuden eteenpäin vieminen. Tuo puolustusulottuvuus on usein kangerellut muiden jäsenvaltioiden vastustuksissa, mutta nyt näyttäisi olevan mahdollisuutta saada sitä myös todellisuudessa eteenpäin. Nimittäin kaikilla jäsenvaltioilla on ihan vastaavat tarpeet nostaa Euroopan unionin roolia. NATO ei pysty vastaamaan kaikessa tarpeisiimme ja Euroopan unionia tarvitaan yhä enemmän. Toisaalta sitten puolustuskustannukset nousevat 7% vuosivauhtia, joten yksikään maa ei voi enää jatkossa taata uskottavaa puolustusta itsenäisesti ihan pelkästään taloussyistä. Tämä on erittäin tärkeä ja ajankohtainen keskustelu nyt suomalaisten näkökulmasta, sillä meillähän on hallituksen turvallisuuspoliittisen selonteon valmistelu lähtenyt liikkeelle ja Suomenkin pitää miettiä, että kuinka me haluamme olla mukana tuossa yhteisessä eurooppalaisessa puolustusulottuvuuden kehittämisessä. Tänään keskustelimme parlamentissa globalisaatiosta. Komissio julkisti ennen Lissabonin huippukokouksesta oman näkökulman siitä, miten Euroopan unioni voi vastata globalisaation haasteeseen. Ja tuo raportti on erittäin hyvä pohja keskustelulle. Se ottaa huomioon sekä sisäiset uudistukset, mitä Euroopan unionissa tarvitaan, että sitten globalisaation meiltä vaatimat uudistukset ulkoisesti. Meidän pitää ajaa avointa maailmankauppaa, olla entistä enemmän yhteisellä äänellä liikkeellä ulkopolitiikassamme ja lisäksi tehdä kaikki nämä sisäiset uudistukset, mitä tarvitaan. Muun muassa yhteistä maahanmuuttopolitiikkaa tarvitaan, siinä haastetta myös Suomelle. Meillä maahanmuuttopolitiikkamme on ollut erittäin epäaktiivista. Ja toisaalta sitten tarvitsee viedä läpi sisämarkkinoiden kannalta perimmäiset uudistukset. Verotukseen pitää uskaltaa koskea ja niin edespäin. Viikon eräs huippukohta oli vanhan kollegani Otto von Habsburgin vierailiminen Euroopan parlamentin porvariryhmän vieraan. Hän on 95-vuotias, edelleenkin mieleltään todella terävä ja kristillinen vakaumus on vain vahvistunut vuosien varrella. Kaikki, jotka muistavat Oton menneiltä vuosilta, tässä hänen terveisensä tänä päivänä. Aber ich möchte Sie noch bitten, wir haben die Gewissheit. Es gibt so viele, die sich entmutigen lassen durch dieses Genöcker und kritisieren. Wir müssen endlich einmal sagen, wir sind diejenigen, die hier in dieser Gemeinschaft die wirkliche letzte Verantwortung haben. Wir sind dafür bestimmt worden von den Wählern. Wir haben dieses Mandat und wir schulden dieses Mandat unserem Volk. Tässäpä terveisiä tällä kertaa. Palataan taas asiaan joulukuussa. Moi moi!